tottunut torjumaan hyvin tässä hallissa, että kyllä tottunut siihen, että minkälaista Kajaanissa on. Peltus olettamaan jo kauden 44. ottelun, hokille kuitenkin kuvio kunnossa Virtala. Virtala sinne osuutta kaukopaikan Heikkinen, ja Heikkinen ampuu suoraan syötöstä ja kiekko menee maaliin Jarkko Heikkiselle. Tästä kauden 6. osuma ja Virtalalta jälleen loistava poikittaissyöttö ja hokiliuomali johtoon. Siitä lättyy ja sieltä jostain Peltosen haarojen välistä se maali nuppaa, hokki siirtyy 1-0 johtoon. Siinä Peltonen niin paljon vielä liikkeessä oli, että ei siinä oikein minkälaista torjunta-asentoa ehtinyt tuonne tehdä ja sinne sitten sinne upposi, että huolellisesti tässä kohdassa on nyt painettu kaikki laukaukset kohti maalia ja se on aika iso tekijä tästä, että paljon on tällä kaudellakin paukutettu pleksejä, mutta nyt kaikki hyvin löytää sieltä Dacostan, nyt on Dacosta haastaa siitä rantakarja ja vie kyllä aivan 100-0, mikä on Dacosta ratkaistu vientirystylle, mutta ohi maalin sinne kiekko Wismarille ja Matus Wismari kiekko maaliin, hokki 2-0 johtoon, Teddy Dacosta tekee tähän maaliin esityön ja slovakki pakki Wismari siitä kiekko maaliin, Dacostan rystykääntöön ja Wismari tarkka laukaus sinne tolpan viereen, hokki 2-0 johtoon. Siinä sai tuon laukauksen jälkeen hyvin paljon tilaa Dacosta ja sitä ei myöskään hänelle sovi antaa, että Dacosta ei suinkaan ole mikään yksipuolinen pelaaja myöskään, vaan häneltä löytyy myös noita käsiä antaa se lätty sinne paikalle. Dacostalle illan toinen tehopinne ja todennäköisesti Antturi Kutikille se toinen syöttö merkataan, vaikka tuon merkataanko sitä ollenkaan. Tähän pääsee rantakarin väliin ja sitten lähtee Rekonen haastamaan yhdellä yhtä vastaan, sillä on puolustaja Niskakangas ja siitä tulee Rekonen erittäin hienosti ja tekee kyllä komean maalin! Aleksi Rekonen, loistava yksilön suoritus ja kiekko vanttaa tekee tähän alivoimamaalin. Siinä viettiin kyllä Niskakangasta aivan 100-0 ja Rekonen, loistava yksilön suoritus. Näin käy helposti, kun siellä hyökkäjä pakin paikalla on, niin ei se peruttelu vaan suju samaan malliin ja Rekoselta taitavat kädet siinä. Ja täytyy muistaa se, että Rekonen teki silloin ensimmäisessä Vantaan pelissä 2+2 hokkia vastaan, eli tietyllä tavalla hokin kurittaminen kuuluu lempipuuhin. Erittäin komea. Hyvin kiekko sinne humalojalle ja jälleen kuvio kunnossa Hiltunen viivaan Niskakankaalle. Niskankala on melkoinen apina tällä hetkellä, selässä monta peliä mennyt ilman maaleja. Joko lähtee Niskankas laukkumaan vittaa viereen. Laukaus kuitenkin pomppiana kulmaan asti 15 sekuntia, hoki löyvän aikaa Niskakangas. Neljä viereen Unterweger, sieltä lähtee tervä laukkaus, jolle tulee Oiri ja Hiltunen, Oiri on kiekossa. Ja Hiltus timppa siitä iskee pelin 3-2 ylivoimamaalia Timo Hiltuselle kauden 16 osuma. Se on hyvä, että tämä kakkosylivoimakin hakee välillä niitä onnistumisia sieltä, kyllä kun niitä paikkoja tulee, niin onnistumisiakin tulee. Paha on korkunen laukaus sieltä Unterwegeriltä sitten, että sieltä oli hyvin hankala sitä Peltosen ottaa haltuun ja täytyy sanoa, että katosi kiekko siinä kiekkovantaan pakeltaan, niin siellä ensimmäisenä se sitten Hiltunen siitä näki ja iski sisään ahnaasti. Unterweger. Tänään on vähän Unterwegerin ja kiekot poppineet lavassa, en tiedä mikä siellä sitten on, mutta yleensä hyvin varmana tunnettu puolustaja, tänään muutama tällainen hassi tullut ja vähän rohkeampi pelaaminen nyt sitten kiekko pomppi keskelun puolelle, mutta vähän se on ollut tuo hokin kakkosylivoiman viiva puolustaja ammattitauti oikeastaan tällä taudella, että ei sillä oikein kenellekään ole kiekot pomppineet, siellä on veljentti Leinonen, Kasper Santanen ja nyt sitten Unterweger kolmas puolustaja yrittää Hiltunen pienestä kulmasta kiekko maaliin. Tämä menee Aaro Peltosen piikkiin, ei mahda mitään. Timo Hiltuselle illan toinen maali ja tähän taitaa tämä perjantai-illan vääntö pikkuhiljaa ratketa. Hiltunen hakee kostella puolen lopuksi syöttöä ja sieltä Peltosen maille ja suojusten kautta kiekko pomppiana maaliin asti. Näin siinä käy, eli kyllä Peltonen pelasi sitä syöttöä ja sieltä niin paljon, että sillä sitten imaisi sen ja tuo varmasti syö rotan lailla, kun kuitenkin ensimmäisessä erässä pystyy kannattelemaan joukkuetta ja sitten tässä kohdassa fokus pettää. Tappavan tehokasta on ollut kyllä hoki ylivoiman, toisaalta nyt se pitää sanoa, että kiekkovanta teki se ainoa maalinsa alivoimalla, nyt on sitten paikka rantakarille ja sieltä tulee kyllä terävä laukkaus ja Otson rantakarilta. Kavennusmaaleja saataisiko tästä vielä peli aikaiseksi. 6 minuuttia vähän reilu ja peli kello.
nätisti siihen Henrik Koivisto antaa paikan ja suoraan pääsee siitä tinttaamaan rantakari erittäin, erittäin hyvästä paikasta ja loistavasti onnistuu laukaus siinä. Kyllä nätti maali kaikin puolin. Ei sinne Seppäsellä ollut kyllä mitään mahdollisuuksia tuohon ehtiä. Ei ole kyllä turhaan täällä rantakaria hehkutettu peliin. Ei loukkaantunut siinä tilanteessa pahemmin, joka on ihan hyvä uutinen Hokille. Ei kyllä niitä loukkaantumispuolia toivoisi. Nyt on paikka sitten Josofia! Peli on 4-3! Hämäläinen ampuu ja kiekko pomppi onnekkaasti Josofille ja kiekko vantaa tulee maalin päähän. Ei siinä mennyt kuin minuutti ja kaksi maalia. Näin se on. Kiekkoa toimitetaan maalille ja maalille mennään itse. Takosta maailman kautta kiekko pomppii Josofi lapaa ja tänään Josof on kyllä täysin pimeässä ollut, mutta nyt kaventaa peli on 4-3 ja ottaako Hoki tässä nyt aika lisää, ei tarvitse vielä ottaa. Mutta näin tästä vaan peli saatiin. Näin se on, peli pitää pelata loppuun asti. Paljon ei ole peliä katunut, mutta nyt tulee Dakosta Hoki aloittajana, Hiltunen kuten muut hyökkääjät. Visvari Jarkko Heikkinen puolustajapari jatkaa, Hiltunen pääsee väliin, pystyykö pelaamaan kiekko keskellä puolelle, ei pysty. Koivisto, rantakari nyt on ahdasta, kiekko väärän niin, kaksi hokkipelaaja sinne painaa perään ja Salmela nyt on Dakosta, vaikka pelasi ettei Kutikille, nyt on Kutikille tyhjä maali, pelaako vielä Hiltuselle ja Hiltus timppa siitä, hattutemppu! Timo Hiltunen, illan kolmas maali ja Hokki voittaa tämän ottelun. Hiltunen 3-1, 4-1 ja 5-3. Viime ottelussa Antturi Kutik iski hattutemppu, nyt se on Timo Hiltusen vuoro ja Hiltunen vahvistaa asemansa tulokkaiden pistepörssin kärkinymään. Kyllä. Tai sanotaan, että erittäin varman tuntuiseen 5-3 johtoon. Ei vielä. Minulla on joku erittäin paha muistikuva jostakin maalista, joka joskus tässä hallissa on syntynyt ajassa 59-59. Muistanko minä väärin? Mikä se joukkue silloin mahtoi olla vastassa? Olisiko Kiekko-Vantaa ollut? Kyllä se taisi silloin aikana Kiekko-Vantaa olla. Että oliko vielä Harri Aholan Kiekko-Vantaa? Kyllä. Nyt kasalueella Santanen. Rekonen ei pysty pelaamaan Kiekkoa meille. Karppinen pelaa hyvin Koivistolle, nyt on se mikä on Koivistolla paikka pistää kiekko tyhjään maaliin. Koivisto kyllä osuu! Peli 6-3! Ja Mikko Koivistolle maali tosi peräkkäisessä ottelussa. Veikko Karppinen siihen maaliin ainakin nappaa syöttömerkinnän. 6-3. Näin se sitten meni ja ratkesi. Mutta täytyy sanoa, että hattoa täytyy nostaa siinä mielessä Kiekko-Vantaalle, että ei helposti luovuteta siellä ja se on ihailtava merkki kuitenkin joukkueessa. Hokilla jälleen näitä maalijuhlat sen kun jatkuu.